on ihan, se on sitä, kun se jänskättää, niin silloin kun mä joudun vetämään sitä perässä, niin se on vähän semmoinen ihankin. Joo. On tosi hyvä. Joo, vähän jänskättää. Joo. Huomenna voi olla kuulkaa. Sitten paremmin, että katsotaan nyt. Niin joo, se tuli Suomeen. Mä otan nyt syösteellisen mielestä. Joo, mä menen sen nainen. Sillä oli eilen poikien kanssa flögi-ilta ja se oli kyllä sen näköinenkin, että olisi voinut jättää tulemaan. Huomiseksi katsotaan kaikkea. Älä asua niitä kaikkea. Ei se asenteesta. On niin kuvittu. Tarvii mitään pakkioista. Rupees heitellä. Ihan tilaksi vaan. Ihan tilaksi. Sä voit huomiseen tulla häirimielipaikasta. Joo. Ei se ole ihan maikukykyä. Ne todella sieltä se on tyytyväinen. En mä oo sitä niin. Se näppimuotoisesti mikä on harjoittu. Mä en osannut yhtään odottaa, että mä koska sitä mä olen kohdannut, se on ennen ja sit maahan ja just mä takapuolen silloin, että sillä on jalat ylös paljon ja sit sillä on ollut jalkoja, et sit kun mä saan ihan oikein. Mä tiedän toi, mut sit tuli kun se pallo ja sit tulee enemmän mä olin siitä mä olin tosi tyytyväinen ja sitten toi kävely, se on kävely ihan rikkaasti, mutta ihan selkeästi nyt, että täällä on niin paljon hälinää ympärillä ja näin, ja sitten toi kehäsiikkeen itse asiassa oli ihan itse. Toisen siinä. Siinä oli sai, eikö se ole tuli Tällainen päivä. näin on. Se sanoi, että ei juu yhtä jotteksi. This style. Mä en löytänyt sitä kotimatkaskan. Täytyy mennä etsin sisään.